Kyllä se on, ukot, ole hiljaa, kun minä puhun täällä. Se on nyt semmonen homma. Aloitetaan. Potkut! Kenkä! Ulos! Te saatte potkut tästä bändystä. Tästä lähen kärtsäri matkustaa vain yksin urholla ratsulla. Koppoti, koppoti, koppoti. Hei, menkää jo. Mitä sä nauraa? Tää ei oo nauruasia. Tää ei oikeesti oo naurujuttu. Tää on iso juttu. Nyt ulos täältä. Tää business ei pyöri. 1 000 000 euroa, melkein 100 euron business, niin pojat nauraskelee täällä. Tällainen peli jatkuu. Eli kärtsäri etsii uusia tuplajia ja uutta tuottajaa. Saa laittaa tohon sähköpostiosoitteeseen. Ja ensimmäinen hakija voi tulla sisään sieltä sitten, niin... Miesäti kantsus, mun kantsu ei miehestä syytä sossu, sitten kaikki... Paikkasi on sinun, istu pöydälle istumaan kivasti, mahtava. Ensimmäinen tupla ja hoidettu.